Moro. Mitäs, puuhat? Mä teen tämmöstä puupohjaista palansuoja-ainetta. Okei, mut eihän biopohjaisilla aineilla pysty suojaa puuta palamisella? No itse asiassa voi. Puun oma luontainen palansuoja-ainehan on kaarna. Mutta kun puusta tehdään tuotteita, niin me poistetaan kaarna ja paljastetaan puun tulen arka huokonen ydin. Sä oot varmaan kuullut selluloosasta. Selluloosa on puusta noin puolet, mutta puussa on myös ainetta nimeltä lignini, jota on melkein yhtä paljon. Ja sitä saadaan sellun valmistuksen sivutuotteena, eikä sillä oikein kaupallisia käyttökohteita. No, me voidaan ottaa se lignini ja tehdä siitä tämmöinen palansuoja-aine, joka toimii sahatuotteille tavallaan niin kuin uutena kaarnana.